jee. Tuli pikakeikka, oli meininki, että olisin tuolla Vasara hommissa ollut tänään vähän myöhempään. Mutta tulikin tältä omalta paikkakunnalta soitto, että veisjohto on poksahtanut tässä keskusta-alueella, niin pitää lähteä sitä nykeeritämään. Katsotaanhan miten meidän käypi, että ollaan tähän koneeseen toinen oma vasara, saattaa pienempi vasara. Se mikä on siinä isommassa koneessa, mille on nyt hakannut, niin se on liian iso tähän vaan. Niin se vasara kun tämä pienempikin vasara, niin molemmat on 10 kiinnikkeellä ja sehän on se S70/10 kiinnikke adapteri, nyt on sillä toisella työmualla ja minä sitä mukaan saanut ja toivottaa nyt, että siellä on vuotava vesi vähän sulatellut paikkoja. Ai kun hyppi. En tiedä yhtä nyt on manössä, niin katsotaanhan mikä siellä on tilanne ja saadaanpahan varmaan vähän jotta muutakin videota kuin vasaran nakutusta. Vähän minä menisin naariskella tuossa, että kun otan videota, niin ennen kuin muistin, että se on se adapteri sillä toisella työmaalla, että vaikka työmaa vaihtuu, niin silti pääsette kahtomaan nakudelua, mutta ettepä pääsekään. Enpä mitään, niin minäpäs otan kohta uusinta videota. Tässä on vähän tämmönen pikku pohjustus ja hui, kerkesinkö kerkesin. Vanhoilla virrat. Niin otan sitten tässä video. Uudemman kerran. Voihan me tuossa vielä tietysti kataastella tässä. Päästä pelipaikko. Se on perhana nuo töötit ja oliko se töötti samassa kuin telakonneessa, mutta jo laapuhelin on eri napissa, niin joo mä en meinannut löytää. Ja muuten niin kun tällä kun on hetken ajamataan, niin vitsi muisteluttaa ihan. Ei sitä niinku kun hyppää hytti, niin välittömästi on niinku tällä, no niin lähettäpä, mutta kyllä nyt sanotaanko minuutin sisään on jo kaikki. Siellä meidän isäntä niin meni jo sisulla eeltä, vei vähän mursketta ja no kaahat ja pelit ja rensselit. Siellähän noita liikkuvaloja näyttää olevan. Totta. Mikä meillä on homman nimi? Ottaako minun laittaa mukaan jaakna laitettu? Mitäs meillä tiellä on? Meidän on siinä. Isäntä ja itse pää joo. Tuollahan tuo vasemmalla puolella näkyy. Eipä mitään, katsotaanpa kohta. Moro. No niin. Pikkuhiljaa ruppee avautumaan. Mistä on kyse, mutta mä ajattelin sen sille keino, että
Katsotaan suostuvatko niin Mäpä kysyin tuosta päällikkötaso immeisiltä, että haluaisiko ne kertoa ketään ne on ja millä asialla olla. Nyt on semmonen hyvä hetki ehkä tehdään semmonen kyselytuokio, niin enpähän puhu minä ainakaan paskoo paljon. Tuolta nuo vehki. Perkele kun tämä on niin herkkä, mä en muistanut yhtään hydrauliikkaa. Tässä on tuossa se on vierestä kohti rupesin ottaa. Noinikka. Vielä pitäisi 1 kiulu olla. No tussahan on tännempänä. Onhan mulla kaamaerä. Eihän minä raakapäivänen muista, mullahan on puumikaamaerä olemassa. Joo, käyväpäs kysäisemästä johtajalta. Tässä te... No niin, yllätyshyökkäys. Eli kerropas nyt kuka oot, mitä teet ja miksi me ollaan tiellä. No niin, me ja Iisalmen vedeltä päivää. Meillä on täällä runkovesijohtovuoto, 200-nen valurautalinja. On ainakin minun urani aikana isoin vuoto, mitä on ollut. Joskus aikaisemmin on kuulemma ollut isompi vuoto. Okei. Mutta on tämä nyt vuosiin varmasti niin iso, mitä on ollut. Okei. Ruvetaan kaivamaan ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Eli ilmeisesti vuotokohta on tässä, jossa tästäkin on tullut vesi pihalle. Tai vesi on tullut pihalle. Tuolla on vuoto jossakin. Ja keskellä katua kun kulkisi sitten runkolinja. Siinä. Yes. No niin. Hieno homma. Ruvetaanhan touhuamaan ja katsellaan, saadaanko tänä iltana mitään aikaiseksi. Ei me nyt enempää tuhkoa varmaan irvessä. Kiitos. No niin. Pikkusen tässä jo piikitteli. Kamera oli taas yllättäen perkele tiltissä. Kyllä tämä on. Tähän jos hermomaa, niin ei sitten mihinkään. Yritin ottaa, mutta kun sitä suohan. Luettaanpas puhutin äsken jo tiltin poikkeen tuossa, kun oli sen verran kohmassa tämä tavara, niin ei kehto särke enkkonia, niin missäs mulla on koko pyörit? Siellähän se. Nooni, pistetään sinut kiinni ja vahvista, että pikaliiti on lukittu. Kylläkö? Sehän vaan toi. Tonokaa miittusta. Sampesteri tuo meidän johtajasmies, niin ottaa sisuun tuonne minun taakse ja mitä otti näköjään. Että kamit lavoille
nyt minä oon sitten tässä toisinpäin niin oikeasti laillisesti kuulus. Niin väärinpäin tuo. Muistakee sitten aloittelevat pyöräalustas kuskit, niin tämä on sitten minun mielipide, mutta savolaisina minun mielipiteet on aina oikeita. Ei tosissaan. Tämä sijoittuminen tällä pyöräalustaisella, niin muistakee, että aina kaivakee tassuin puolelta ja liikkukee työmaalla tassuin puolelta sillä lailla, että puskulevy on luonnollisesti takana ja sillä yleensä Suomessahan ne on just niinpä, että sitten ohjaavat pyörät on tuolla takana. Se on se työmaalla liikkuminen paljon parempaa, näkyväisyys kaavassa on paljon parempaa. Niin kyllä se on. Ja sitten jos sinä liikut vähän keinolla, niin ei ole ehkä ihan niin ottavana tuo tassujen puoli, eli jonkun kannon varran tai tällä lailla, kun että liikkuisit puskulevy, ei kun tassuin puolelta, niin se nyt ei niin iso syy ole, mutta kyllä se on, minä vaan sanon, että opetelkee se. Silloin kun esimerkiksi työmaalla kun liikuttaa niitä ja ei tarvii miettiä mitenkä se oikein ja niin sanottua taka-akselin sijaan. Pystytte puikkelehtimään paljon helpommin. Missäs meillä on muuten se? Tuollahan se muuten on. Liikennemerkki. Niin nyt minä oon just toiset päätässä ja ajan minua ahdistaa. Tää minun kohta kääntyy. Se nyt ruvetaan vähän kahtelemaan, että löyvettäisikö myö jotta. Isohan tämä monttu ei vielä oo, että tai tämä puhuisettu alue, että ei ihan varma oo, että mistä kohti se vuotta. Tässä kaahan kohdalla niin oli semmonen onkalo tullut tuonne, mikä oli täynnä vettä. Kyllä se tässä jossain likellä on. Mä taitaa olla ensimmäinen kavuaakasu homma. Onko tämä mulla tällä koneella? No, ei siinä mei. Perkele ja puhelin niin tilttäs. Se on jo vähän oikutellut vähän aikaa tuossa. Ja eilisäpäivänä se mä jo semmoseen tilttiin tänä aamuna, että se ei lähtenä ennen käätti. Niin ei muuta kuin tuas ei muuta kuin rahammän. Voi hyvänä aika. Tänään minun piti se käydä hakemassa, ostamassa, että minä lähden 5 jo siltä edelliseltä työmaalta, että minä kerkiän tuonne puhelinkaappa, mikä mennään 6 kiinni. No sittenpä tämä vesijohto päätti antaa tuon. Ei sitten.
Tiedä se nyt ei se vika on, mutta tieltä nyt otetaan nämä romut kanssa pois, kun ne on kuitenkin niistä otettava. Meinasin sanoa, että onkohan se pimme, kun pääsee koitti, mutta sehän on jo pimme. Hei, sehän piti muuten sanoa, sehän on perhana kohta 6000 tilloja täällä. Suuret, aidot savolaiset kiitokset. Ei yhtään seassa kierrotta eikä mitään. Tämä on hieno homma. Tämmöiselle laiskan Jaakolle, niin en oo kyllä niitä videoita jaksanut värkätä, mutta kuitenkin niitä 6000 ihmistä on painassu tillausnappi. Se on kyllä aika jees minusta. Täsköhän minun tulta johtajalta niin tuommoinen repokaivuhattu tai joku niin korruptiojuttu, niin vinkua tuohon, kun sitten kun tulloo 6000 tilloja, niin pitäis tuoda semmonen joku arvontajutska niinku silloin yhdessä. Tähän vois ollakin. Nyt jotka ei oo tilannut, niin pistäkää äkkiä niin tillausnappia. Voitte voittaa suuremmoisia palkintoja. Unikkaasti. Pieni on monttu. Tätä yläharjanteilta. Ei tuohon taida vielä hirveänä sua aikaisuutta. Sitähän vaan pitää sitten isoon. Joo, eiköhän se siitä. Suurimmat kamit on nyt kyyvissä. Siitäpä. Jopa taidettaa ruveta kaivaa tumma, niin nyt minä käännän tämän himmelin kyllä toisinpäin. Eipä siinä, moro!
Mä en kyllä tiedä kuuluuko tästä ääni. Poterossa on jotain näkyvillä. Ei tiedä mitään, en tiedä onko se vesijohto vai mitään, mutta kato, jotta jännää siinä tuntuu, mutta katsot. No niin, siellähän löytyy vikaa. Kaima Ana Montussa Lapio sen viime lopun näkyviin tuosta, niin siinä on valurataputkessa iso reikä. Nyt pojat miettii tuossa, että mitä tehdään. Että mikä on korjaus operaation tyyli. Vissiin joku osakin siinä saattaa uupua, mutta katsotta. Kyllä kävi munkit ja sattu tuohon poteroon tuo reikä. Tää vähän puhuistella tuossa, niin katella. No niin, enpä tiedä näkyykö se tohon videolle putki sitten juuri millään muotoa, mutta tuossa pojat ruppee vähän osia kahtelemaan ja muita niin puhistetään nyt vähän tätä aluetta tästä ja yritetään vähän luiskata noita, taputella noita reunoja semmoiseksi, että pysyis vähän kasassa. Niin. Tuo kansmökkyhän ei tuosta kyllä lähde kerrassa mihinkään. Se on kyllä... Se on 100 varmaan se. Mutta jos se... Mä oon vaan paha, kun tämä on kerinyt kastua niin pahasti. Se kun vallaa tuolta vaan leisseen.
Se mitään. Tämä on ensimmäinen kerta kun näitä rojuja täällä siivoillaan ja kaivellaan. Perkele, taas ihan Antileva puhelin nyt ostamatta tältä päivältä. No, jospa se Aukon puhelin vielä kestäs. No se kestää kyllä, ja siinä on mitään. Vielä huomenna minä käyn sitten hakemassa. Sami! No ei varma oo tossa. Se on jos. Salle. Minä en mä pahemmin vielä ronkulla. Mä ihan pikkusen otan tuosta nui pois. Muuten näitä niin saavat kyllä ruveta olemaan ihan paikallaan. Veis vanhin voitehista, niinhän ne sanoo. Meidän maistarilla on vahtinut kyllä hossuin väri. Sepä ois siellä. Löytyy. On se semmonen reilu 5 senttiä. Ei. Mitä? Ne pojat rupee satulataan vissiin ehtimmän. Ei oo vissiin varmaan onko sitä niin. Näin minä oletin. Selvä. Nytkö ruppa jo vettä työtä? Vettä? Mitä helvettiä minä puhun, kun lunta. Hirvesi en kehtos ronklata nyt kun ei oikein vielä tiedä. Saadaanko myös siihen osaat vai ei. Tuosta on ainakin yksi talo tai täällä on veettämänä. Joka se hyvä olisi vissiin jollain lailla sua. Condition. No, katellaapa tuossa. Moro. No niin, eikä siinä. Taitaa vielä vähän putkea näkyville tuossa.
Ja se pojat sitten katkaisen. Ja tekemään siihen sen liitoksen. Huuhtelemään. Sitä tehdään. Otetaan täältä vähän kaavempaa tätä näkyviä. Ai kun on ihania kiviä näköjään laitettu. Aika likeelle putkeen. Näyttää olevan. Niitä varmaan ollaan laitettu. Vaan näytteenä olova. Tuolta otetaan kahta puolta putki näkyviä on tolle, niin pojat sopi näille hyvin sitten sitä katkaista. Mä elettu Saampesteri hakemassa vaan noita mursketta, niin olisi ollut hyvää topata nuo reunat. Katsotaan, jos kerkkis vaikka tullakin siltä. Et oo kyllä ennen pidemmältä tuolta. Mä sopi kyllä luvaan reitti. Otetaan tuossa luunikkeessa, niin ai. Ei oo kyllä mikään häirikku monttu, mutta tuollahan se on vaara, että tuolta tullo hiekkoa, mutta en minä ehkä usko, että sitä hirvetä määriä siltä välttämättä tullo, kun nyt jo ahistettaa tästä jo pikkusen noita mitä on mahdollista tulla. Sitten otetaan täältä pikkusen kairastaa tällä keinoin. Niin. Suohaan semmonen efekti aikaiseksi, että melkein työveet nyt mennä sinne, kun minä teitä sinne tarkoittaa. Ennemmin nyt tänne toiselle puolelle. Niin. Suohan tuo on tuo tehty. Noin. Siinä on muuten jännästi tosiaan syöpynyt reikä tohon. On varmaan pidemmän aikaa siinä. Pikkuhiljaa tihkutellut ja se vesi sitten varmaan syönyt sitä lisää putkea.
Tämmösen diagnoosin mä teen. Tämmönen diagnoosi. Pikkusen tuolta vielä. Savve poikki. Nui. Noinikkaasti. Tehdäpäs nyt tänne jatkoyhteys tuosta. Noin. No, mä näenhän nyt läpi. Mitä se nyt pitäisi olla? Paha vaan nuo pois tuolta noin. Ei tarvi poikki niin paljon. Lapio ja ainakin vähemmälle kuin saata. Ja sitten me tehdään tämmönen kuivatustoiminto. Tarvii poikki ryyppään niin kaasti. Noin. Pikkusen tehdään kaltevaksi tuonne oikealle puolelle, niin ne mennään ovet sinne. Kuka mulle soittaa? Ja mihinkä puhelin? Mulla on nyt niitä puhelimia täällä. Kuka? Ei oo. No niin. On. No, kui? No no ei No ois se varmaan. No minun pitää miettiä kyllä tuo, että onko sulla minkälainen päivä huomenna sitten? No minäpäs tuumoon tuossa, kun ei siellä nyt paniikki oo tuolla Vasaaren hommassa, mutta katsotaan. Moro hei. Pitäis olla kotona ehkä huomenna. Tyttö on kippää näköjään. Kuulemma. Niin. Mä häntä vähän soittelin. Sillekin saatais olla tarpeita olla töissä. Tai tarvis. Perhana, no katot. On niin kova se kenttä siellä Vasaaren hommassa nyt, että se nyt on vähän yllätys ehkä kaikille. Niin. Pojat ei ehkä ihan sitä tahtia päässyt siellä valaamaan, mitä ne olisi ehkä halunnut. Mutta minkä sille voi, kun mitään ei voi.
Saataisko me tuosta yhteys tehty? Tää? Ui. Ja viiä veet sitten. Noin ne lähti. Kipeilöiä nyt kun pojat kerran on tässä. Noin. Onko tuo kives vai mikä tuo? Se ollakin. Ei on. Laittapa se poikki. Onko se kuitenkin haitoilla pyörinyt? Repee soitti muuten yksi päivä. Ei oo pitkille oltu puhpeessa, niin on kyllä mukava jutella vanhan työkaverin kanssa. Perhana, oli kyllä. Muisteltiin vanhoja, semmosia mitä minä en muista. On miehellä raatainen muisti kyllä. Kajaanissa siinäkin katutyömaalla niin kaikkia juttuja niin puhuttiin ja minä muistan puolia. Muuten sitten kun se valotti vielä enemmän. Kyllä sitten naaratti. Joo. Minäpä lähden käymään kuule poikki jutuilla tuolla, niin kyllä kai tämä nyt välttää. Moro! Nyt minä saattoin keksiä mikä tässä romussa aina on vikan. Tämä se ei kestä laturia sillä lailla, että tämä sammutetaan laturin kanssa. No mitenkäpä minä sen katoin äsken. Että tätä pitää ladata näköjään vaan ja ainoastaan. Ainakin tänne, niin käännissä ollessa. Eli kun jos katkaset nauhoituksen ja katkaset virran, niin että laturi on päällä, niin silloinpa jysäättää. Jummi. Erittohan nyt. Hyvä. Joo, pojat tuossa katkaisoo tuon putken ja sitten vetää sitä liinalla mäkeen se siitä. Tuolla penkalla oikealla näkyy olevan ja putken pätkä siihen tulossa väliin. Tässä taitaa tulla vähän tämmönen pätkitty juuska, mutta aatetaanko tumii? Perketi kun tulloo vai? Eikö se vesihosa yleensä tulee väitty? Sinne oli mennyt aika paljon hiekkoakin. Pojat huutelloo sen tuossa kohtaa. Ei voi vesi taittaa viiä huomattavasti. Ai. Paljonko meillä on aikaa? Tunti 3 koloa. Pystyy niinku muistikortille sutimaan tavaraa.
Ai joku. Kello on 7:10 illalla. Kyllä alkaa nälkä kohta olemaan yhdeltä toisessa viimeksi. Kyllä minä 3:30 aika leivät syö. Se mitään. Ettäpäs huikka. En tiedä onnistuko tuossa, otin tuommoista timelapse kuvaa, ei mitään hajua, en oo ikinä ennen ottanut ja en niistä asetuksista tajunnut helvetti kun en oo testannut. Totta, minkälainen tuli. Hyvänen aika, eikö mä pois? Mistähän höpöt? Hiljaiseksi vettä jo näin illalla. Mykkäelokuva. Ei perkele, se on 10 ennen kuin minä oon pihassa. Riittääkö? Ei varmaan. No ei mahan mitään. Maha mitään.
Sehän se on mukava kun se puhelimen vaihtaa, niin sitten se alkaa se rumpa niitten perhanan tunnuksien kanssa. Onneksi se on ossesti sillä lailla, että se on tuo Google-tili linkitetty joka paikka ja joihin niissä sanasannoihin, niinku sähköpostit ja muut. Lähellä varmaan tulee vaikka mitä ei muista. Nyt tapahtuu jotakin. Joo, nyt on pikku pänninki. Vaan nyt äänäkkäs silmille. Onko aina varma, että ne haluaa nuo? Aina. Painava putkihan tuo on kyllä, niin pakko sitä ainakin jotain nikkannat. Eikö yltä laikka läpi? Terve! Terve! Vähän. Siinähän se. Käännätit tommonen reikä syöpä. Niin. Mikähän tuolla alapuolella? Kun sieltä nähti tulevan kansanvei. Sillä säädäkö just niin sillä Liekkä sitten vuotana pitempään jo, en tiedä. Meneekö hapraan näköinenhän tuo tuosta? No 22. päivä pitää. Niin? Mitä 22? Niin milloin? Helmikuuta. Ja mikä? Mullako? Että onko mitään? Minulle emänällä? No ei ainakaan keskinäisiä asioita. Ai jaa. No. Karhun kertaa. Ai jaa. Lähdetäänkö pelli? No perkele. Hele, ei oo mitään. Pitää pistää ylös. Joo, laita ylös. Joo. Hyvä homma. Kuulitteko? Joutuu juopottelemaan.
No, minäpäs katkaisen hetkeksi. No niin, siinä se nyt roikku. Pistettäpäs tuunet talteen. Käymäpäs ottamassa vähän videota. Videovaroitus. Pääset YouTubeen. Niin teikö tänään? Mikä tuo on voinut aihe? Siinä on syöpymä. Onko teillä toisella puolella mikko? Ei. Siitä on lähtenyt. Kat siitä on niinku palanen lähtenyt. Otapa. Ja pinta on jäljelläkin vielä. No. Tai se on täältä yläpuolelta kulunut toi betonointi. Se oli se. Jatketaan. Tuuttelu. Oh! Ei ne kuule. Ah! Sillä. Rojut rännistä. Niin ihmessoi sitä saatana, kun ei mitään hiekkiä. No niin. Nytpä pojat teki tuossa liitoksen valaamista. Tuossa minä otin, jotta ihme timelapse. Minä en tiedä onnistuko, mutta sammutin sen timelapsen 44% akkua. Tämä on koko ajan virrassa tämä himmeli. Pistin videon päälle niinku alle sekunnissa, niin 25% on nyt virrettä. Jipi. Eikä tuo näytä, että tuo lattas edes vaikka piuha on kiinni. Joko tämä on tämä Media Modiikki sökö. Kyllä tämä on viimeinen GoPro, mitä minä ostan. Muuten hyvä laite kun toimisi. No nyt pojat vissi vähän huuhtelloo tuossa. Niin laskivat vähän ilmoja pihalle. Sekä että niin. Päästään täyttöhommiin. Sisussa on tuossa selän takana 5/6 oottamassa ja se 16 millinen on tullut aaton takana. Minun pitää kohta kierritte sinne. Niin nähdäänpähän nyt samalla, että pitääkö meidän liidokset tai poikien liidokset. Eiköhän ne. Nyt kat siellä vettä letkusta tullaan. Anna akas sului. Et oo ainakaan nyt näitä puutuma.
siitäkö meinas pikkusen hiekkoa valahtu tuohon putken. Oikeilla aikku. Kello on 21:22, eli kohta 9:30, eli en minä nyt ihan taida 10 vielä pihassa. Voi vitsi, kylläpä menis kebabbipizza. Tämmöstähän tämä on, kun otetaan sitten peittämistä. Sinne pojat näppäs pari satulotaa ja sitten tuo mikähän tuo osa nyt on, nimi onkaan. Se jonkunlainen satula on tuokin mielestä. Se on tuo huuseli on tehty ja sitten taittavat työntää lusikan tunne sisään. Saavat katkaista tuon letkun poikki. No lyövätkö siihen, niin sitten tulupampiahan katsotaan. En oo hetkeä ollut näissä hommissa. Varmaan sekä että. Ai on vessahätääkin. Voi Jeesus. Sitten kun näyttää vähän sille, että tässä on niitä ikkunoita oikealle ja vasemmalla, niin tässä nyt ei kehto heti heittää lerissiä kättiin. Tällä hetkellä yksi papparainen näyttää kahtomaan tuosta ikkunasta. Osaa tulla rappukääntämään, pimmeissä rappukääntämään kuvoamaan. Kai se kiinnostaa. Suopipuskaradio on sitten vähän aihetta. Täällä kaupungin miehiä ja naisia, kun kaikki vaan seis. Joo, kylläpä tämä tässä. Minäpä otan tuossa varoittan peittohommini välissä. Ottaa tuo laturi pois. Sitten sammut. Moro. No niin. Nyt me päästään täyttöhommiin. Kävin jo tuossa toisella puolella, mistä aloitin tuon homman. Niin tätä kaapan kautta kierrettiin. Kävin vähän kuusta kesässä laittamassa tuohon putken päälle ja ekamälliin saavei. Niin nyt otetaan tuosta kipaattaa tuo 5-kuutonen ja sitten otetaan savia ja kaiken maailman asfaltinpaloja ja muita epäkuranttia. Kai tuos ihan kohtuullista tavarata jonnekin. Siinä on vaan asfalttia vielä vähän seassa. Se on sitä mitä minä alakkuun kuorin tuosta, mutta tehtiin semmonen ratkaisu, että korvataan nyt 5-kuutosella se. Onks meillä tällä puolella? Pitää sitä sinnekin, ei sinne vaan tahon nähdä tuonna.
Olin veteleveni hyvästi tuo, mut paskat. Noini. Nyt siellä on. Joka paikassa. Suurin piirtein oikein määrä rojuu. Vai onko? Kyllä se on. Shitpä joo, ottaa näitä hetkinen, pitää melkein ottaa 5-6 nyt kipaata. Senpä sapsa 5-6 nyt kipaata. Pitäisikö se ottaa vaikka... Jälkeenkin palata se 50 tuolla. Heti tuohon montullaan ja... Siitä me taas suoraan. Niin, ei minä tälle puolelle sitä Montulajalle. Vai tarkoititko tuolle toiselle? Tuolle toiselle puolelle. Niin, no kun nyt joutuisit sitten taas ajamaan uudestaan hakemaan kuormaa, niin sitä minä menen sitten. No nyt kun sä kippot sen kuorman, niin minä annan tästä nyt Niin. sulle lavoille. Niin. Ettei tarvitsis ajoa ees takaisin. Niin sillä minä otetaan vaikka, minä heitän noita kaahoja tuosta, niin sillä aikaa kun sä oot vaikka viemässä, niin minä hajoavan kyllähän syytämään. Kyllä. Niin Joo. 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 Tähän joo, tähän näin. Ui. Tuilpas vaahis. Voit sinä vielä lähemmäs tuuas. Siitä vaan linkku. Hyvä. Näytä ja Antto sulle ensin nämä saveet ja liejut tästä. Niin. Joo. Joo, kello on 20 yli 10 nyt sitten. Taisko se käännätkö sinä Aaton sitten vai? Niin ihan mitenkäpäin sinun helppoin kurvata. Niin, ja kun minä vai haluat sä ylämäkkeen lähteä vai? Ihan vasta se. Ja se minä en tiedäkin. Joo, no sitten painat tulla siitä. Hyvä. Minä unohdin, että sehän on siisuu. Nyt siellä alkaa kommentoida poliisi. Kaleva toose suu. No niin, ja miehet aloittaa huutamisen. Joo, onneksi minulla ei oo semmoista pinttynyttä uskomusta, että mikä Aato on paras Aato minulla, kun ei oo kurmatokorttiakka, ja tähän asti on melko lailla kaikki saanut Aatot melkeinpä kuormat mualli, niin
Minäpä en alas sitten. Alas sitten siitä. Jaahamma. Taittaa olla pääosin kyllä. Tai on niin joutavata pinttynyttä paskua. On vähän niinku tämä konneista keskustelu, että mikä se on paras merkki. Taittavan kuljetuspuolella olla ehkä vielä vähän vakavempo. Minusta tuntuu. Voi Taatinen ja aamulla lähti sinne vasaroimaan. Äijän se on mukavata. Kyllä minä sitten siitä tykkään. Kyllä sitä kun viikon niitä tekee. Yhtä soittoputke. Sille ette kerrassa mitään muuta. Niinku konettakaan ei tarvinnut edes tankata. Sen et oo vaan syömässä käynyt, ei kun jatkat hakkaamista. On se kyllä. Se on huippuhomma. Nyt se on semmonen tappasta, en tiedä ossuko perse. Jos yritän kääntää. No, mä en seurata keekutta. Joo, hei, sehän se piti muuten sanoa, että työ sitä että uskon muuten. Minä keksin ratkaisu ihan vaan lennossa sillä tuohon. Se jortikka-arvotuksessa, mihinkä ihmiset silleen kunnioittavasti niin ihan tarttuu aika aktiivisesti, että mitenkä sen sais sen lenkin siihen jortikkaan. Minä sen keksin. Ja ei karkku. Minä laittoin sen koko ketju sitä munaa ympäri. Sehän oli niin vaikea ratkaisu, että se oli niin yksinkertainen, että eihän sitä osannut kukka edes miettiä. Ja sitä minä ihmettelin, että kukka ei osannut edes ehdottaa sitä, niin enkä edes ite. Sitä vaan oli se semmonen fiilis, että se pitää olla nimenomaan se panna ympärille, mutta paskat, sehän noussuu ihan hyvästi sieltä. Kun sitä munasta nostaa suoraan, se saa se panta olla siinä ihan kesken.
siitä loppuu virta tästä, vaikka tämä on latuurissa. En ihmettelis kyllä yhtään. Nyt on tullut kyllä vähän jännä video, tosiaan ainakin omasta mielestä on tullut vaikka minkälaisia pikkupätkiä ja sitten jotakin timelapsen tapaasta, jos se on edes onnistunut, en kyllä todellakaan tiedä onko onnistunut. Niin olisipa tämä nyt ei mikään mahdottoman sekaava härdeli olisi. Mä yritän jotenkin leikata tämä sillä, jos tämä näyttää minusta ihan niinku sysipaskalle muokkailla, niin sanotusti. Tuosta. Lähtisikö nuo nyt? Hän vaan lähti. Siinäpä olisi vähän saavulle ja... Joo, peretä vaan vielä tänne, jos pystyt. Minä annan loput tätä asfaltin sekaasta. Kun meillä se katuvalo on kuinka... Kyllä eikö se tipuus? Kun joutuu kaakkooriin. Tämähän meillä varmaan kapsiille tätä jäpitytä. Tähteeksi. Eikä se äkkimatikalla tarkoita sitä, että jos Montulta on haettu tähän rakennuksessa sen 2 kuormaa tavaron, silloin pitäis huonoja vie 2 kuormaa piritse pois. Ei nuo nyt ihan täysiä reissuja ollut tarkoituksellakaan. Vielä uuttuu 1 kunnon möykky sinne. Kunnon möykky. Se kun rupeat pärisen nousemaan joku huulilevy pielemmän kivilikkakas. Seinäpä ois. Äsken mä en pikkuset tuossa olevinnan puutsata. Sisu joo, ja eikö se oo relluja vaikka mitään. Mersuja vai mitään siinä. Rekka mietti, että
minä en tiedä. Nyt on sulla 4 akselia ja iso moottori. No, siihen Nikkaniemi hitti siis sanoo, jotta piksua nyt vastaan. Ei se kyllä. Missä se on se valo? On että se sen verran korkealla on. En yltä siinä. Joo, nyt on hiekkojen vuoro sitten. Sillä aikaa kun johtaja upimassa kuormo, niin minä mätän hiekat. Ja täältä tämän loppumontu. Tuosta muuten myö vetää sitten nämä hetkättelyssä. Tänne, että nämä äijät tähän haetoille pyörimään. Ikkään kun sitten loppu täältä aikana. Taas silloin pintahiviistely aikana. Ui. Kyllä männöö vähän lunta sekkaan, mutta eikä se nyt lapiallinen haettu. Sehän ois minulla kun on norsun muisti, niin en muista onko sanonut, mutta sehän ois muuten ne konepäivät Kuopiossa nyt viikonloppuna. Kaipa meillä on vähän meininki sinne lähteä. En tiedä montako osastoa sitä kerkiä kieritti. Viime vuonna minä en ollut siellä, pojat ei ollut päässyt kun sinne hitaatsi osastolle. Kai se oli siellä tullut jo sen verran hyväksi nähtyä mualimaa. Ei ollut vissiin tarvetta muualla käydä sitten. Eli toisin sanoen päihtyneet niin valtavasti, että ehkä näin minä ainakin se asia olet. Hiekkohan meillä on mennyt hukkaan tuossa saveen mukana.
Se oli niin märkä tuo. Äskö minun vähän raplata? Kun menee tonne katurakenteeseen vettä, niin sitten kun se josta koti kaavettaa aaki, se alkaa työntämään sitä tonne monttuun. Se tuupi sitten matkassa noita hiekkoon. Tehän sitä tullut kaivettua pois ja samalla kun teki noita pumppasmonttuja, niin sille savven. Tähän se. Sinnehän ne sitten pikkuhiljaa männekin hiikat. Tää osaa hiekkoista. On ihan luonnollista. Riittää vähän ruoputella sillä lailla, että yöllä joku aatolla aija, niin ei nyt ihan särkis aattosa sitten. Siinä taittaa meillä nyt olla perushiikat montussa. Katsotaanpas minnekaan sinne meillä riitti. Käytännössähän ne ei voi ihan täysin riittää. Niin kun ne ei kyllä riitäkään. Mutta sillehän me ei yksinkertaisesti maita muutama takaa hommista hiekkoa suohan. Niin tehdään nyt sillä lailla, että kyllä me ajetaan korvata sitä nyt tosiaan tuolla kaivetulla mursken näköisellä pyöritellä olevinna. Tasaisen näköiseksi tää. Joo. Sitten me vetästään tuosta tätä reunalta vähän tätä kampetta. Mä siihen sulaessaan käyn aivan vallan mainiosti. Sitten jätetään nyt kun se saattaa mennä tuossa lunta. Sitten nämä on samaa lätkiä kaikki tänne ja sitten 5-600 loput. Näkyykö sitä mitään? Näkyykö tästä nyt joo?
välttämättä hirveästi, mutta eikö täällä ole ylentänytkään tämän kaavemmaksi? Eikä minä muistelin, että täällä olisi yltänyt kaavemmaksi. Perjannaanko tämä on pitkästä aikaa vähän herkkä kampa. Nää kun ainakaan ei tarvitse käskytellä. Mitten kaaha liikkuu. Ei tulla taja kiviä olla. Tuo nimittäin tajan työntö pikkusi lumia kasaan, kun siitähän minä taisin se siivotakki, niin tajan tönästä sen takaisin. Saavat lumeen ajajat se sitten. Voi ei, jos siinä sattuu joku kives olemaan. Jaha, no mäkin pitää sitten saada tasaiseksi matoksi tänne jotain. Kartasta kamerasta. Noin. No ei tämäkään ole vielä ihan riittänyt, että olisi päässyt tuonne hiekan taas. On se kyllä aika lähellä. Se kyllä melko liki. Noin. No niin, ei kai siinä sitten.
Sitten siitä pitäis tuo 5-6 leipottua. Sinnepä vaan. Nyt tämä olisi ollut tässä vaiheessa kyllä mukavampi, kun se olisi ollut tuossa jossain montun reunalla. Se työntekotapojahan on moni. No äläpä roppa nyt nostelemaan itseäsi. Eikös meillä voi? 45 minuuttia sais ennen kuvata. Nää luppaa tätä määrä. Pätkä ei kestä niin paljon. Tästä taitaa tulla kyllä melko pitki. Loppuun. Voi taatinen kun väsyttää. Ja on nälkä. Nälkä on se päällimmäis. Nälkä sitten tuo väsymys tulloo hyvänä kakkos. Hiljaiseksi vettää vielä. Oho. Kyllä nyt on noin ikkasi. Kuitenkin mä niin tuohon.
Haluuks peränäistä ei taida olla mitään pizzerioitakaan auki. Oiskohan ei niitä kyllä ennen. Tähän aikaan on maailmaa kiinni toisin sanoen. Joo. Jaksaskohan tätä värkätä loppuun asti? En tiedä. Mikähän se tuo kirjamiin? Noin. Onko yläkautta? Ei tarvit tulla yläkautta. Heitä vaan sinne parkkiin. Joo, en tiedä. Nyt minä en jaksa kyllä ennen. Jaksasinkohan minä tämä on tullut? En minä kyllä en jaksa. Tämä on niin tylsä. Tylsistyttä jo yhteenkin. Riittikö tavara? Se on se 16 ne tuossa ennen tähtenä, että jospa se riittäisi. Joo, kyllä tämä nyt sopi. Sopi olla tälle iltoo tässä jo. Tää kahto tuossa on pari valokuvokia tuommoista, niin jos minä niitä vaan osaan laittaa tuohon liitteeksi, niin saata ehkä laittaa tuosta putkesta näytti olevan. Mikä särky, niin on se kyllä siinä videon matkälläkin. Vaipä siinä mitään, niin tässä oli tämmönen homma. Tässä nyt ei hirveästi Sanooko se näistä ajoista, otetaanko ne nämäkin poikki? Joo, eikö se ollut meininki avata
yleisölle, että mä katoan. Kyllä. Niin minähän nyt en teenä tuossa tavalla kun montuu vai. Pojat sitten värkkäs loput, niin Voi helvetti, jos meillä ei tuo kuussa kesäinen riitä. Miten se voi olla mahdollista, jos 2 kurmua ei että mursketta tontille ja nyt 1 kurma ei että pois, niin monttu ei sitten kuitenkin täytyy. Tää ei oo sitten lunta loput. Joo, nyt mä lopetan. Moro!